Näin hyvät mediaedustajat, tervetuloa tähän ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. HJK, SJK tänään selvähköt 4-0 loppulukemat. Paikalla joukkueiden päävalmentajat HJK:lta Mika Lehkosuo ja vierasjoukko SJK:lta Aleksei Jermenko. Let's start with visiting team. 4-0, obviously not the result you were looking for. Your thoughts about the game? Well, first of all, congratulations to Bana, to HJK. Good wins and well-deserved. It's like no questions in the end of the day that who was better team on the field. Even there was a period when we trying to get into the game, but really we did not get into it. We tried, but well, for both teams it was a difficult circumstances. Just play the game 2 days ago, and then play again, and then next game coming on Friday for us. Same here. So players were tired. I guess same game here in Helsinki against Honka was hot. I mean weather, and the same in Seinäjoki. It was very hot, so it takes more power when you play an artificial with hot weather than it's normally, and then of course recovering everything. So players try to do their best, and of course when you have short bench because of injuries and to get in players to change it, we tried, but it did not work really. But now, I mean, what we have to do now, it's only focus for the next game. So it's a recovery and then short analyzing and going again forward. So it did not work like much what we were training, what we were talking about. But we will concentrate on the positive things, what was working, and where we can improve the game. So now we're just focusing for the next game. Bana, aikainen johtomaali tänään. Lopulta tapoitte sitten pelin tuossa toisella puolella. Näihin tehoihin ainakin voi varmasti olla tyytyväinen. Joo, tässä oli nyt kolmas kotipeli putkeen lyhyen ja sisällä viikko tai 8 päivää. Ja 3 voittoa saatiin. 10 maalia niissä kolmes kotipelissä nyt, niin tietysti se lämmittää mieltä ja joukkueesta puhkuu erittäin hyvä fiilis ja itseluottamus tällä hetkellä, ja niitä maaleja tuossa vähän kaivailtiin jossain vaiheessa, varsinkin kotona, ja nyt niitä on tullut ja huomaa kyllä pelaajien energiatasosta, että näin on käynyt. Et nyt ollaan saatu tosi hyvää tulosta, yritetään pitää sitä tuloskuntoa yllä ja pelissä on aina parannettavaa, että ei me vielä olla ihan siinä flowssa, mitä me halutaan olla, mutta kyllä me tänään otettiin askel siihen suuntaan, että meidän pelin eri vaiheet on niin kuin sidoksissa toisiinsa hyvin vahvasti, ja tietysti vielä erikoistilanteet, mistä tänään tehtiin yksi maali myöskin, sitä niin kuin flowta totta kai jahdataan, mutta niin kuin sanoin, minusta oli askel siihen suuntaan tänään. Kysymyksiä? Yes, for Eremenko, senior. You had the change at 30 minutes, Tending out and Boma in. Was there an injury with him? It was injury. Tendon has this collarbone. Shoulder problem, and he get injection before the game. So I asked him if he's willing to do it and go. So he said, yes, I want to play. I will take injection. And then he gave a signal after this means that it hurts him. But we were ready to change because we talked about it also with the Totti, that so it was injury. So yes, one more question, please. Yeah. What about the defense you had? Like, I understand you have been only like a week with the team, so it's a very new team for you, yeah. Very new players for you. But do you think there's going to be some changes in the defense because maybe it was not in harmony, or was it HJK or just so good, or how do you describe it? Okay, I describe it like this. Now when I came on Tuesday, first training, and I look at the injury list, so Hurme injured, Dani Hataka injured, Wallace injured,
Jordan Mustoe injured, so Jordan and Wallis play all the games, and Ville Tikkanen, who played all games before, he was sick February, so he's not in shape to play. So this is the second time this four, so I had to put Anders from the midfield down to. So I have no choice. I think the next game the same team, because we're not expecting anybody to come for the next game, too short time. Thank you. Muita kysymyksiä? Yes, to Eremenko. Jesse just didn't have the best night. Did you give him any support after the game, or do you have any plan to say something special to him? Well, in this, you know, when you give support, so you confirm that he made mistakes. So he already knows that you give, and you come and clap to his shoulder and say, yes, don't worry. So you're confirming that he made mistake. You're just telling me he made mistake, don't worry. So let him handle it. Simple, he knows that he made a mistake, he's a man, he's experienced, why? He's not baby, he's not kindergarten. It's a top division in the country, you have to be strong enough. You made a mistake, you live with it. Maybe he watched Champions League final, so it influenced him also. But it's coming, I mean, he did not mean it, it's coming, so he knows that he has support. It's not like that's it, you're dead now, absolutely. Mistakes coming, can we change it now? We can, just leave it. Leave father, that's it. Simple. Vielä kysymyksiä. Pana, erikoistilanteesta ollaan puhuttu paljon, niin nyt tapahtui todella upea kansainvälisellä tasolla, eli kun Valenci kantoi sen kulman ja sieltä sitten tuli Klaus vauhdilla ja puski alaviistoon, niin oliko nyt jotenkin harjoiteltu, koska Valencihan ei yleensä anna kulmaa, niin se näytti ikään kuin yhtäkkiä täysin eri kuviolta, mitä te olette aikaisemmin ottanut oikealta. Niin yleensä me aina harjoitellaan kulmapotkuja ja muitakin. Ei vaan tarkoita kahta näitä viestejä ennen kaikkea se sukeltava ja vastaan tuleva. Niin, jos huomasit ekalla puolella, tältä puolelta alennettiin oikealla jalalla ulkokierteisiä. Me haluttiin muuttaa se, koska me jouduttiin niissä vähän vaikeuksiin ja meillä oli meillä oli kaksi vasenjalkaista kentällä. Siinä vaiheessa eli Valensis ja Daniel O'Shaughnessy, mutta ehkä Daniel O'Shaughnessy, joka on pitkä pelaaja, hän oli vähän sanotaan tärkeämpi rooli siellä boksissa, niin häntä ei kannattanut laittamaan sitä potkaisemaan sitä kulmaa, ja näin me käytiin se läpi tuolla kopissa, että Philipsen antaa, jolloin me saatiin se sisäkierre sinne. Yleensähän Pirinen antaa siellä, tai antanut aika paljon Pirinen siellä, mutta hän oli sillä hetkellä vaihdossa, että eipä siinä. Mutta niin kuin sanottu, kyllä me aina niitä niin kuin harjoitellaan ja mietitään, että ei ne niin kuin ihan tyhjästä synny nuo kulmat. Vielä kysymyksiä? Joo, molemmille valmentajille kysymys tästä peliohjelmasta. Tässä käydään pelaajien palautumisaika aika vähän, niin mitä mieltä olette tästä, että pitäisikö pelejä vähentää alkukaudesta? You first know. Senior answer this, please. No, I mean, it's a nightmare for coaching, for the players. And I mean, summertime, we play artificial pitches. It's a good one to play artificial, but summertime. Okay, we get lucky in Finland to get fantastic summer this summer. But to play an artificial, it's always heavy for the players, and it's, as I said, it takes more energy, and then you have this schedule. You cannot focus only for recovering, so it's no trainings, it's just maybe theory meeting, analyzing game which been played and then analyzing next game. It's not much to do, but of course it's a nightmare for the coach. And especially, I mean, like football is a physical sport. The injuries is coming, and sometimes they're not coming, maybe once, or sometimes they're coming. So
Banner, you continue. It's your table is yours. You say it all. Okay. Vielä kysymyksiä. Now we have 12 days free after Friday game. It's 12 days no game. So fantastic. National team players are going. So. Yeah, national team are going. They play more. So it's. Selvä. Kiitos kaikille. Kiitos. Thanks.